Tervetuloa Riikka Purra, perussuomalaisten puheenjohtaja. Kiitoksia. Perussuomalaiset haukkuu nykyhallitusta velkaantumisesta ja esittää leikkauksia julkisiin menoihin. Teidän ohjelmassa on kuitenkin aika vähän konkretiaa. Te esitätte joka hallinnon alalle 2-4% säästöjä. Mä laskin, että tämän vuoden budjetilla se tekisi noin 1,6-3,2 miljardia euroa vuosittain. Mihin te kohdistaisitte tällaiset valtavat leikkaukset? No ensinnäkin yleisestihän perussuomalaiset sanoo, että näitä valtion menoihin kohdistuvia leikkauksia on välttämättä tehtävä ensi ja seuraavalla hallituskaudella. Me kohdistamme toimenpiteet erityisesti suomalaisen turvallisuuden ja hyvinvoinnin kannalta toissijaisiin tai jopa haitallisiin kohteisiin, joita me olemme luetelleet niin vaihtoehtobudjetissa kuin talouspoliittisessa ohjelmassa. Tästä hallinnonaloille kohdistuvasta säästötoimenpiteestä jätämme siis ulkopuolelle esimerkiksi soten, koulutuksen, maanpuolustuksen ja vastaavat sektorit. Mutta erityisesti me haluamme kohdistaa näitä toimia paisuneeseen hallintoon. Suomen julkinen sektori, paitsi että se on hyvin iso, niin se on myös OECD-vertailussa hyvin tehoton. Eli noin 30% pienemmilläkin tuotantopanoksilla tämä sama tuotos kyettäisiin tekemään tehokkaasti. Monesti mediassa aina kysytään näitä, että no miltä hallinnonaloilta nyt otetaan ja minkälaisia ihmisiä sieltä pannaan pihalle. Mutta ei se tietenkään ole poliitikon, edes ministerin tehtävä kertoa, että tuo laitetaan pihalle ja tuo ei. Vaan nämä toimet joku henkilö tekee virkavastuulla ja poliittinen päätöksentekijä, hallitus, eduskunta ohjaa sitä poliittisesti. Että tämä on aivan normaalia toimintaa, että se menee näin. Yleisesti ottaen maahanmuuttohallinnossa, ympäristöhallinnossa, erilaisten virastojen, byrokraattisten virastojen toiminnassa löytyy hyvinkin paljon supistettavaa. No, suurin osa kuitenkin valtion menoistahan on sosiaaliturvaa, koulutusta ja sote-alaa. Ja siitä te ette kuitenkaan halua leikata. Että millaisista, siis kun on puhuttu siitä, että VM haluaa tulevalle vaalikaudelle 6 miljardin leikkaukset, niin onko se sama, mitä tekin tavoittelette? Me olemme sanoneet, että pelkkiä menosopeutuksia olemme valmiit tekemään 2,5-3 miljardia, jopa 4 miljardia seuraavalla kaudella, mutta tämä tietenkin riippuu tämä kokonaissumma niistä toimenpiteistä. Se, että luetellaan miljardisummia ikään kuin kilpaillaan näillä, niin ei se ole mikään poliittinen argumentti, eikä se kerro mitään niistä yksityiskohdista. Esimerkiksi se, mistä aiotaan leikata. Perussuomalaisten erot muun muassa kokoomuksen, joka haluaa leikata pienituloisten etuuksista. Se ei meille käy. Tämä kokonaissumma, mikä hallituspohja sitten tätä tekeekään, niin toimenpiteiden kokonaisuus ja niiden yksityiskohdat vaikuttavat siihen, mikä kokonaissumma tulee olemaan. Tietenkin pitää kysyä myöskin, mistä te erityisesti olette valmiit puolustamaan ja mitä te sitten olette valmiit luopumaan. Eli onko se sitten, jos puhutaan, mitä oliko 2 miljardia jopa 4 miljardia teidän leikkaukset, niin riittääkö mukaan esimerkiksi te ehdotatte, että ympäristöministeriö lakkautetaan, maahanmuutosta olette valmiita leikkaamaan. Tuleeko sieltä mukaan niin paljon? Kyllä. Vaihtoehtobudjettimme ja talouspoliittisen ohjelmamme laskelmien mukaan kyllä tulee. Me olemme sitoutuneet 2 hallituskaudessa tasapainottamaan valtion talouden. Totta kai nämä tietyt yksityiskohdat, nämähän käyvät tai neuvotellaan hallitusneuvotteluissa. Totta kai ymmärrän, että se yksityiskohtaiset leikkauslistat kiinnostavat mediaa ja julkista keskustelua, mutta puolueet ovat yleensä aika haluttomia kertomaan niistä etukäteen. Meidän linjamme sen sijaan on hyvin avoin. Me kerromme ohjelmissamme, meillä on yksityiskohtaiset luettelot siitä. Pelkästään jo kehitysavun puolittaminen nykytasosta ensi hallituskaudella säästäisi 2 miljardia. Mutta tämäkin on sellainen kohde, josta kokoomus esimerkiksi on eri mieltä. Se haluaa lisätä kehitysavun menoja. Toisaalta täytyy muistaa, että esimerkiksi maahanmuuttopolitiikka esittämämme rakenteelliset muutokset, eli maahanmuuton selvä kiristäminen, se lisää tietenkin pitkän aikavälin merkittäviä säästöjä.
koska vastaanoton ja kotouttamisen kulut, ne ovat aivan pieni murto-osa siitä kokonaisuudesta, kun nimenomaan, kuten toimittaja totesi, suurimmat kustannukset tulevat sinne tulonsiirtoihin ja sote-puolelle, ja näin se on maahanmuutossakin. No, puhutaan maahanmuutosta. Jos puhutaan ensin vaikka työvoimapulasta, nykyään puhutaan paljon siitä, että maahanmuuttoa tarvitaan lisää, jotta sitten voidaan vastata työvoimapulaan. Te vastustatte sitä, etenkin sitten, jos koskee ilmeisesti matalapalkka-alaa. Miksi ja millä tavalla te sitten työvoimapulan Suomessa ratkaisette? Tästäkin aiheesta olen tässä Almatalossa moneen kertaan keskustellut. Me emme suinkaan vastusta sitä, mikäli maahan tulee koulutettuja osaajia, ihmisiä tekemään työtä ja he tulevat työllään toimeen. Sen sijaan me vastustamme sosiaaliturvaan nojaavaa matalapalkkamaahanmuuttoa Euroopan unionin Euroopan ulkopuolelta. Ja miksi? Siksi, että tämä on julkisen talouden kannalta haitallista. Kun katsotaan näille erityisen matalan palkan sektoreille saapuvien ihmisten työllisyyskehitystä, bruttoansioiden kehitystä, tulonsiirtoihin nojaamista, niin tämä data kertoo juuri niin, että se ei ole kokonaisuuden kannalta hyödyllistä. No kysymys siitä, että miten perussuomalaiset sitten ratkaisee työvoimapulan, mikäli me vastustamme työperäistä maahanmuuttoa, niin kysymys on itsessään hieman virheellinen, koska se työperäinen maahanmuutto ei tule ratkaisemaan näitä työvoimapula-asioita. Jos katsotaan työvoimapulia eri sektoreilla, niin niiden takana on hieman erilaisia syitä. Jos otetaan vaikka se, että jossakin maakunnissa tietyllä alalla toimivalla yrityksellä ei ole riittävästi osaavaa työvoimaa. Tässä me voimme tarkastella meidän oman ammatillisen koulutuksen ongelmia, ja tähän perussuomalaiset on esittänyt muutoksia. Meidän ammatillinen järjestelmä ei tällä hetkellä tuota oikeaa määrää osaajia oikeille aloille eikä oikeilla alueilla. Koulutusputkesta tulee ulos nuoria, joilla osaaminen ei riitä välttämättä edes työharjoitteluun. Ja yritykset eivät halua heitä keskimäärin monestikaan työllistää. Tämä on selvä ongelma. Jos katsotaan sote-alaa, siellä työvoimapulan syyt liittyvät enemmänkin työn kuormittavuuteen, palkkatasoon, siihen, että palkalla ei tahdo tulla toimeen, yleensä työn johdolliseen organisatorisiin seikkoihin, joita etenkin aluevaalien alla paljon käsiteltiin. Sote-alan työvoimapulaa tuskin onnistutaan korjaamaan ilman resurssien lisäämistä. Hoitajia monien arvioiden mukaan tässä maassa on riittävästi, mutta he eivät työskentele juuri siellä, missä heitä tarvittaisiin. No sitten jos tarkastellaan vielä kolmatta työvoimapulan osa-aluetta, vaikkapa sitä, että jos Helsingin keskustassa ei riitä työvoimaa vaikkapa ravintola-alalla. Sen suurin ongelma on siinä, että työn kannustavuus on niin heikkoa. Erityisesti täällä kalliin asumisen alueella se palkka, jolla ihmisen kannattaa mennä töihin versus mitä hän saa menemättä töihin, niin se muodostuu hyvin korkeaksi. Ja erityisesti korona-aikaan, kun ravintolat lomauttivat ja irtisanoivat, niin nämä ihmiset, jotka silloin ovat lähteneet, niin heistä monet ovat siirtyneet muille aloille ja tilalle on sitten pääasiassa tullut maahanmuuttajavaltaista työvoimaa. No vielä tästä maahanmuuttoon liittyvistä säästöistä. Meillähän on paljon maahanmuuttajataustaisia ihmisiä asuu Suomessa. Kaikki eivät ole työllistyneet. Yksi syyhän on myöskin ihan rasismi, että ennakkoluulot. Niin lasketteko, että siis voidaan jo näissä täällä olevista maahanmuuttajista sitten jollakin tavalla säästää? Pitäähän kuitenkin ihmisiä kotouttaa ja niin kuin tähän yhteiskuntaan, jotta he työllistyvät paremmin. Niin, kaikista tärkeintä, puhuttiinpa sitten taloudellista seurauksista tai vaikka turvallisuuteen liittyvistä, jotka ovat paljon nyt puhuttaneet vaikkapa katujengien ja muun rikollisuuden lisääntymisen myötä, niin on tietenkin tehdä sellaista tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa, että ongelmat eivät pahene. Mutta on aivan totta, että meillä on maahanmuuttajaväestöä, joka ei ole välttämättä työllistynyt hyvin ja sen aiheuttamat kustannukset ovat selviä. Meillä on esimerkiksi mahdollisuus muuttaa meidän kotouttamispolitiikkaa selvemmin velvoittavaan suuntaan. Tämä mahdollistaa paitsi EU-direktiivi, voidaan ottaa mallia esimerkiksi Tanskasta, joka tätä on suorittanut jo pitkään ja siellä maahanmuuttajataustaisten työllisyysaste onkin selvästi korkeampi. Ja Tanskahan muutenkin ajaa hyvinkin kriittistä maahanmuuttopolitiikkaa itse asiassa sosiaalidemokraattien johdolla. Ja tätä me Suomeenkin haluamme. Valitettavasti eduskunta tai hallitus oikeastaan viime töikseen, kun
eduskunta lähti istuntotauolle, niin se ajoi läpi uuden kotouttamislain, jossa ei ole mitään tällaista, mihin suuntaan sen olisi pitänyt mennä. No, puhutaan vielä ilmastotoimista. Te siis sanotte, että Suomen hiilineutraaliustavoite vuoteen 2035 on liian aikaisin. Teidän mielestä se pitäisi myöhentää. Siis miksi, kun muut puolueet ajattelevat toisinpäin, että nimenomaan nyt 35 on hyvä tavoite, että silloin saadaan etumatkaa teknologista edelläkävijyyttä, joka hyödyttää, koska koko muukin maailma siirtyy tähän vähän. Niin, päinvastoin, jos katsotaan muita maita, meidän oleelliset kilpailijat, vaikkapa Ruotsi ja Saksa, niiden hiilineutraalisuustavoite on 10 vuotta myöhäisempi kuin Suomen. Ja esimerkiksi Ruotsissa tällä hetkellä keskustellaan paljonkin siitä, että onko sekin liian aikainen. Ja Euroopan unionissa se on tosiaan 2050, joka on myös meidän mielestämme se sopiva. Sen sijaan, että saataisiin erityistä teknologista etumatkaa, niin päinvastoin voidaan tehdä virheitä, voidaan tehdä liian kalliita vääriä investointeja esimerkiksi käsin vanheneviin teknologioihin tai sellaisiin teknologioihin, joilla ei ole vielä kapasiteettia skaalautua. Samaan aikaan tämä ylimääräinen ilmastokunnianhimo aiheuttaa merkittäviä kustannuksia, ylipäätänsä nostaa inflaatiota, kotitalouksien erilaisia arjen kustannuksia. Sillä on myös kilpailukykyä heikentävä vaikutus monilla perinteisillä meidän vientiteollisuuden aloilla. Meidän täytyy ymmärtää, että ilmastonmuutos on globaali ongelma. Me emme pysty sitä paikallisesti hoitamaan, vaikka me muuttaisimme tässä maassa maakuoppaan, vaan ilmastopoliittiset toimet pitää olla teknistaloudellisesti järkeviä ja ne täytyy olla suhteessa muihin oleellisiin verrokkimaihin. Emme me halua mennä Kiinan tai Intian tasolle, vaan me haluamme, että Suomen ilmastopolitiikka on vastaavaa kuin Euroopan unionissa muualla. No, mutta esimerkiksi menneen talven energiakriisi ja inflaatiohan oli nimenomaan seurausta siitä, että Suomen ja Euroopan talous ollaan vielä tosi fossiiliriippuvaisia. Niin, energiakriisi, joka alkoi käynnistyä syksyllä 2021, muun muassa kun päästöoikeuksien hinnat lähtivät nousuun, riippuu monesta syystä, erityisesti Keski-Euroopassa tehdyistä merkittävistä energiapoliittisista virheistä, eli riippuvuudesta venäläiseen kaasuun. Sen sijaan Suomessa, jossa on paljon panostettu uusiutuvaan energiaan, tuulivoimaan, meillä on 80% puhdasta sähköä, niin suomalainen ei valitettavasti tässä ongelmallisessa hinnoittelujärjestelmässä lainkaan pääse hyötymään siitä, että meillä on puhdasta sähköä. Kuluttaja maksoi osin jopa kalliimpaa, mutta monesti samahintaista sähköä kuin Saksa, jossa siis on noin 13 kertaa likaisempaa sähköä kuin Suomessa. Ja nämä liittyy tähän hinnoittelujärjestelmään. Vastaavasti sellaiset seikat, kuten turve, joka on meidän omavaraisuuden, huoltovarmuuden yksi oleellinen tukijalka, niin tällaisten romuttaminen ja alasajo niin on ollut todella huonoja päätöksiä Suomen hallitukselta. No puhutaan vielä veroista. Oletteko te valmiita laskemaan ansiotuloveroa? Kuten olen sanonut, niin kyllä Suomen kokonaisveroaste on liian korkea, pitkälti yli 40%, ja se aiheuttaa monenlaisia ongelmia niin ostovoimaan kuin ylipäätänsä talouden dynamiikkaan. Mutta me emme ole valmiita tekemään veronalennuksia velaksi, joten tämä edellyttää sitä, että hallitusneuvotteluissa ensin pitää kyetä sopimaan niistä selvistä valtion menojen vähentämisistä, kuntien ja alueiden tehtävien karsimisesta, josta syntyy säästöjä, ja sen jälkeen voidaan sopia veronalennuksista. Kenen tuloveroja te olette valmiita? Keskitulosten, pienitulosten, hyvätulosten? No, jos puhutaan valtion verotuksesta, niin kaikkein pienituloisimmat eivät sitä juurikaan maksa. Suurin ongelma kohdistuu keskituloiseen palkansaajaan, joka on monesta suunnasta verotettu. Ja tässä täytyy myös muistaa nämä arjen kustannusten valtava veropaine tällä hetkellä, ylipäätänsä inflaatio. Tätä taakkaa pitää kaikkineen kyetä helpottamaan, mutta vasta kun menosäästöistä on päästy sopuun. Mitä sitten te kannatte huolta myöskin esimerkiksi työmarkkinatuella tulevien niin kuin, tai niitä saavien taloudellista eriarvoisuudesta, niin VM esimerkiksi ehdotti sitä, että arvonlisäveroa nostetaan, että se on niin kuin parempi tapa verottaa ne vaikutukset kohdistuu tasaisemmin kuin esimerkiksi, jos sosiaaliturvaa leikattaisiin. Mitä te sanotte siitä? Niin kuten mainitsin, niin nämä arjen kustannukset, ruoka, liikkuminen, asuminen maksavat tällä hetkellä hurjan paljon. Jos ajatellaan alvia, nostettaisiin vaikkapa ruoan
osalta, niin se olisi kyllä aika katastrofaalista monille ihmisille. Tällä hetkellä jopa keskituloissa palkansaajakotitalouksissa joudutaan hyvin tarkkaan miettimään, mitä kaupasta voi ostaa, kun hinnat ovat niin korkealla, niin emme kannata alvin nostamista. No, perussuomalaisten ohjelmassa on paljon yhtäläisyyksiä toisaalta työllisyysasioissa SDPn kanssa ja toisaalta valtion taloutta koskevissa kysymyksissä kokoomuksen kanssa. Kumpaa te olette enemmän kallellaan, oikeistoon vai vasemmistoon? Perussuomalaisia ei voi asettaa oikeisto-vasemmisto-akselille. Ylipäätänsä se kuvaa nykypolitiikkaa huomattavasti heikommin kuin joskus historiassa ja takavuosina. Me asetumme erilaisille politiikan spektreille ja meistä totta kai voi, jos haluaa väkisin tunnistaa, niin löytyy molempiin liittyviä näkökulmia. Me arvostamme suomalaista työtä ja työllisyyttä, puolustamme suomalaista työntekijää, työmarkkinoita, arvostamme hyvinvointijärjestelmää. Toisaalta olemme sitä mieltä, että meidän julkinen talous on paisunut suhteessa BKT ja toisaalta yksityiseen sektoriin. Tällainen paisunut julkinen talous ei käy, sitä pitää keventää, laittaa laihdutuskuurille ja ylipäätänsä lisätä talouteen sellaista dynamiikkaa, että työ on kannustavaa, yrittäminen on järkevää, investoiminen, uusien ihmisten palkkaaminen ja niin edelleen. Selvä. Kiitos Riikka Purra. Kiitoksia katsojat. Kiitoksia.